No niin, kokeillaan, miten tämmönen Model 3 performance lähtee. Tässä ei tarvitse mitään ylimääräistä kikkailua, ei tarvitse painaa jarrua, vaan ei muuta kuin kaasu pohja, lämä tiskin, katsotaan miten käy. Et lämmöstä tällä kertaa. Pysypä silmällä sit päässä. Kyllä pysypä. Ja mä repäs muuten pään aika kivasti penkkiin siltä, kun ei jäänyt epäselvästä. Nyt muuten mennään. Terve, minä olen Marko ja on jälleen koeajon aika. Tällä kertaa koeajossa on vuosimallin 2020 Tesla Model 3 Performance, eli se tehokkainen tykien malli tästä autosta. Tervetuloa taas koeajon mukaan! Sitten kun laitetaan, pitää taas painaa. Joo. Mistä sä sen tunnistat? En mä. Mä vaan painan sitä. Kato, tämmönen insinöörin luonne heti alkoi miettimään, miten se toimii. Joo, ei vaan. Siis niin. Tesla Model 3 oli Suomen myydyin sähköauto vuonna 2019, ja se on Teslan ensimmäinen edullisempi malli, jonka hinnat alkavat karvan vajasta 50 000 eurosta. Se ei varsinaisesti ole koko kansan sähköauto, kuten ehkä Skoda Citygota ja sen kahta muuta VW-konsernituotetta voidaan kutsua. Hinnaltaan kolmonen kuitenkin sijoittuu sellaisen hintamarkkinaan, että moni on alkanut miettiä sähköistä vaihtoehtoa. Mallisto alkaa takavetoisella Standard Range Plus-mallilla ja sille luvataan reilun 400 kilometrin toimintamatka. Kiihtyvyys 0-100 kilometrin tunnissa pitäisi tapahtua 5,6 sekunnissa, joka on varsin kova lukema niin sanotulle karvallakin perusmallille. Tämä on samalla ainut malli, jolle saa valtion 2 000 hankintatuen hinnan jäädessä alle 50 000 euron. Akun koko tässä mallissa on 54 kilowattituntia. Paras toimintamatka taas saavutetaan Long Range-mallilla ja sillä pitäisi päästä yhdellä latauksella parhaimmillaan 560 kilometriä. Tässä mallissa on isompi 79,5 kilowattitunnin akku, joka selittää kasvaneen toimintamatkan. Eniten suorituskykyä löytyy nimensä mukaisesti Performance-mallista ja 0-100 tapahtuu 3,4 sekunnissa. Itse asiassa tälle mallille on kellotettu hyvin lähellä 3 sekuntia olevia 0-100 aikoja, joten tehdas on jättänyt lukemaan aika tavalla pelivaraa. Tesla on siinä mielessä erikoinen autofirma, ettei se ilmoita automalleilleen tarkkoja teholukemia. Performancelle löytyykin netin syövereistä 450 ja 480 hevosvoiman välillä olevia teholukemia. Jos 0-100 kiihtyvyydellä hakee jotain perspektiiviä, niin esimerkiksi monta kertaa kalliimmat BMW M5 ja Mercedes AMG E63S ovat samoilla seutuvilla kiihtyvyydessä. Ja Model 3 Performance hinnat alkavat noin 65 000 eurosta. Miettikää sitä, tässä autossa on hinta kohdillaan verrattuna siihen, minkälaista suorituskykyä se oikeasti tarjoaa. Edullisin Model 3 malli on yksimoottorinen ja takavetoinen, kun taas isomman akun omaavat Long Range ja Performance mallit ovat kaksimoottorisia ja sitten nelivetoisia. Tämä Model 3 on siinä mielessä erikoinen, vaikka tämä nyt äkkiseltä voisi kuvitella, että tämä olisi luiska peränä ja sitten avautus tuo takaluukku kattoa myöten, mutta täällähän lasikatto jatkuu tosi pitkälle ja tämä on itse asiassa tämmöinen porrasperäinen auto, vaikka se ei oikein näytäkäs siltä. Mutta konttihan täältä löytyy. Ihan tuommoinen, ei ole mitään ufoa tuossa avauksessa, eli siellä on mikrokytkin, mistä aukeaa takakonttia. Tämä on yllättävän syvää. Ja sitten löytyy säilytystilaa täältä alta sitten, luukun alta. Eli sinne voi sitten vaikka latausjohtoja laittaa sitten talteen tai laturia. Joo, täältä apistahan saa aukeaa sinne. Sitten saa kaukokäyttöneen tätä frunkin auki. Eikä se ole se hieno termi sille. Siellä on varmaan tuulihaka, jos se eipä olekaan. Täältä löytyy sitten etutila. Se on vähän makua, että kummassa tykkää enemmän noita latausjohtoja säilytellä sitten edessä vai takana. Mutta, joka tapauksessa semmonen. Semmonen tila täällä löytyy. Itse asiassa tulee Porsche Cayman jostain syystä mulle mieleen ja Boxer. Niissä on tämmönen kans etutilaa tämmöistä niinku polttomoottoriautoista. Koko luokkakin on melkein sama kokoinen niissä muistaakseni. Tuolta löytyy sitten pissapajan säili, eli sinne voi laittaa sitten nestettä ja saa sitten putsattua tuulilasia. Nää on kyllä jännät nää etuvalot. Jotenkin jostain sitä tulee CLS-Mersu etuvalot mieleen, se ensimmäisen sukupolven CLS. En tiedä miksi, mutta jotain ehkä paremmassa on kun nousee tuolla tuonne
tonne ylös tuo reuna, niin siinä ensimmäisen sukupolven CLS:ssä on vähän kans tommoset samantyyliset. Tai sitten ei pidä vaan katsoa Mersulla sit päässä, niin ei näytä niin Mersulta tai keula. Sitten semmonen erikoisuushan tässä on, eikös nää kahvat oo, pitikö painaa kyllä tästä ja... Yes. Tääkin voisi sanoa, että Technic sanoo, kun Saranen keksi. Kyllä. Mut sitten ihan... Tää ei vissiin nyt samalla tavalla pitäis kuin siinä SSX:ssä mennä talvella ehkä jumiin. Toivottavasti. Ei pitäis toivottavasti, joo. Tässä on kyllä aika makea tämmönen vaalea sisusta, sitä nahkapenkit ja... mitäs kauan tää sulla auto ollut? Nelisen viikkoa. Vielä on kuitenkin noinkin valkoisena, että puhdistusaineethan on tietysti keksitty. On, on ihan hyvä kontrasti tietysti. Muuta on musta ja sitten vaaleita tolla tavalla. Mutta ehkä tähän ei kannata sillä tavalla, jos saa rasvamman tulla päivät viettää, niin ei kannata ehkä työvaatteessa hyvätä tänne kyytiin. Takana on tämmönen samanlainen UFO-malli, oveen kahva. Samalla tavalla löytyy sitten valkoiset hienot penkit täällä. Pään tuki on integroitu näköjään tuohon selkänojaan. Ja takalattia on sillä tavalla huomiota herättää vähän korkeammalla, eli akkupakettihan se nostaa sitten pikkasen tuota, mutta ei ole keskitunnelia, eikä muutakaan sen kummosemmin. Sillä tavalla katsoo tuota lasikatto, niin on hienosti tuolla kahteen osaan toi jaoteltu. Täällä sisällä tervehtii sitten tämmönen varsin minimalistinen ohjaamo, eli esimerkiksi ratin takana ei ole omaa näyttöä, vaan kaikki on keskitetty tähän keskinäyttöön. Ja siitä on aikamoista vähän sitten näkökantaa tässäkin, että miten tämän kanssa tulee toimia, mutta ymmärtääkseni yöllä sen saa aika tavalla himmennettyä, että ei sitten loimata samalla tavalla eikä häiritse. Mutta pikkasen tietysti vähän opettelua varmaan vaatii tuo, että ei ole tässä ratin takana omaa näyttöä, mutta nopeusnäyttöhän on sitten tuossa vasemmassa ylälaidassa, eli siinä mielessä sitten pienen opettelun jälkeen niin varmaan ihan pärjää kyllä. Mutta ensimmäinen päivä hirressäkin tietysti pahin on vaan miten se sanota menee, että opettelemalla ja tottumuksen kautta sitten pärjää. Ja tässä on sitten semmoinen erikoisuus, eli täällä ei ole semmoisia perinteisiä isoja magneetteja tai mitään lukituksia. Tää kun laitetaan niin tälleen kevyesti, niin se sitten tuohon pysähtyy ja siinäpä se sitten pysyy sama juttu täällä ylhäällä. Naps. Pikkasen on vähän ehkä omaa meille. Ehkä vähän jopa liiankin yksinkertaisen näköinen tämä ratti. Mutta toisaalta tämä on, niinku, tää on niinku simppeli. Ja sitähän tässä on, tämä niinku auton teema tuntuu olevan muuten, että tämä on nimenomaan simppeli. Ei ole mitään ylimääräistä, ei ole kymmeniä nappeja ratissa. Että näillä mennään. Ja näillähän sitten... Mistä tuossa? Niin, adjust steering wheel. Ja nyt sitten niistä lähtee vasemmanpuoleisesta siitä napista. Se on niin kuin ylös ja alas ja... Sitten vasemmalle oikealle, niin liikkuu eteen ja taakse. Nää on pömartyydestä. Ei pysy alhaalla nämäkin. Juuri näin. Tästä saa kato säädettyä tällaisen niinku... Miten se tulee se ilma? Aikamoista. Kaikki pitää aina työntää sarvi. Pikku lapset. Tosta kun kauppaan lähtee, niin tosta laittaa ton päälle, niin ei tuu liian kuuma eikä liian kylmä sillä kun käy kaupassa. Koira asettaa auton, niin tuosta päälle, niin sitten tulee ruutuun ilmoitus, että autossa on koira, englanniksi vielä toistaiseksi, että autossa on koira, että eläinet hajota ikkunoita. Mm. Ja sitten samalla lämpötila pysyy semmoisena niin kuin koiran 19 asteella. Tähän minimalistiseen teemaan tietysti liittyy myös, että kaikki täällä ei ole mitään erillisiä lämmityssäätimiä tai penkin lämmittimen säätimiä, vaan täältä löytyy sitten oman napin alta. Tai itse asiassa penkin lämmittimet saa kyllä suoraan täältä laitettua oman napin alta, mutta sitten täältä löytyy lisää infoa. Mistä se oikein olikaan? Penkin lämmittimet tuulla. Sieltä löytyy lisää. Eli tämmöisenä graafisena näyttönä se sitten näyttää, että voi sitten täältä erikseen säätää. Toki tässä on tietysti se huono puoli, että takana ei ole kyllä erillisiä nappeja penkin lämmittimet. Sillä tavalla pitää olla etupenkkiläisten kanssa suhteessa, että saa sitten taakse myös penkin lämmittimet. Mutta joka tapauksessa taakse löytyy penkin lämmittimet. Sitten semmoisia ihan perussäätöjä, mitä nyt sitten monissa muissakin autoissa, ne nyt on tässä erikoisuutena, että ne nyt on vaan tässä näyttöä integroituna, että ei ole erillisiä nappeja. Eli nyt se tarvii huurteen poistoa, niin sille on oma nappi. Aika kova pöhinä tulee ja huurteet poistuu. Sitten ihan perinteinen takalasin lämmitin löytyy täältä myös.
Täällä on sitten äänenvoimakkuus säätö. Menikö oikein? Kyllä, se saa sitten tälleen. Tuosta on tietysti slaidattu sitten enemmän ja vähemmän. Joo. Sitten on näitä muita lisähienoksia, eli täältä voi sitten vaikka seurata, paljonko on akussa virtaa tai mikä on latausnopeus, eikö se näin mene. Ja sitten jos olet tuossa pikalatausasemassa, niin sekin sitten näkyy täällä, että montako kilometriä minuutissa tai sitten tunnissa sitten on tuo latausnopeus. Täältä löytyy sitten, mikä nyt sitten ehkä mistä Tesla on kuuluisa, niin täältä sitten löytyy myös sport-asento, joka nyt sitten onkin jo valmiina. Sitten jos ei halua tykitellä joka ikäistä liikennevalosta eteenpäin, niin löytyy myös chill mode. Ja itse tää on muuten sitten, eli nyt jos sitten höllät kaasua, niin mitenkä reilusta se sitten regeneroi sitä virtaa takaisin tuonne akkuun päin sen jarruttaessa. Toiset tykkää rullata vähän enemmän, vähän pitempiä matkoja, vaikka on näkyvissä, että liikennevalot vaihtuu punaista sitten, jos haluaa nopeampaa regenerointia. Siinä on se hieno homma, että ratin tuota, ohjauksen jäykkyytenkin sitten saa täältä suoraan sitten säädettyä sitä. Ja sitten semmoinen erikoisuus tietysti, mitä nyt ehkä kaikki ei sähköautoa, jos ei ole sähköautolla ajanut, kun tässä ei semmoista momentin muutamalla olevaa automaattilaatikkoa ole, niin ei välttämättä tarvitse painaa jarrua, kun tulet liikennevaloihin, että auto pysyy paikallaan. Mutta täältä saa sitten creep moden päälle, jos tykkää sillä tavalla, että vähän niin kuin vanhan liiton automaattiautolla ajaa, niin pitää jarrua painaa, että pysyy paikallaan. Mutta tää tarkoittaa sitä, että kun liikennevaloihin tulee ja vähän niin kuin auto hold näissä polttomoottoriautoissa, niin tuo kun on päällä, niin pysäytät auton liikennevaloihin, niin se sitten kanssa pysyy siinä. Sitten tässä uudessa Teslan ohjelmistoversiossa on tullut tämmöinen track mode, mitä aikaisemmin ei ollutkaan. Eli täällä sitten pystyy säätämään hieman tämän auton enemmän asetuksia, niin katsotaan nyt, sieltä löytyy lisää. Tuosta. Siellä on customize. Eli täällä pystyy esimerkiksi siihen säätämään, että onko niin kuin auto enemmän etuvetoinen tai takavetoinen. Ja sitten tuota, esimerkiksi tätä ESP:tä, ESC:tä, eli ajovakauden järjestelmää voi sitten säätää ja samalla tavalla sitten miten paljon regeneeriä sitten otetaan. Ja sitten jos sattuu semmoinen leikitysfiilis olemaan päällä, niin tällä onnistuu sitten nykyisin myös kumin poltto. Jos jostain syystä semmoista haluaa vähän rengaskuluja nostaa, niin sekin sitten järjestyy. Aika hämmentävää. Kaikki ne keksii. Mutta ihan hauskoja juttuja täällä on kyllä. Pakko myöntää. Tietysti Tesla on semmoinen insinöörifirma, niin mikäpä ettei. Mikäpä se estää sitten tekemästä tänne Drift Modea. Niin semmoinen tänne on sitten uuden ohjelmistoversion myötä tullut. Ja sen verran tuossa pakko mainita, että tämmöinen ominaisuus löytyy nimenomaan tästä performance-mallista, eli tätä ei siinä perusversiossa ole. Ja sitten samaten täällä vasemmassa alalaidassa löytyy G-mittari, eli sitten kun annat tälle kunnolla lämää, niin siitä voi sitten nähdä, että miten paljon on esimerkiksi kiihtyvyys tai sitten jarrutus ja sivuttaiskiihtyvyydet, niin ihan hauskoja juttuja kyllä. Mutta täältä vasemmassa puolesta näytöstä tänne on tämmönen, ihan karkeasti olisiko 1/3 tästä näytöstä niin varattu tälle auton informaatiolle. Ja siellä on sitten ihan perinteinen nopeusnäyttö ja tuosta vasemmasta ylälaarista tuolta sitten näkee, että missä asennossa on auto. Eli onko sitten ihan normi drivingi vai sitten parkkeeras menossa. Ja saaks tästä jostain vapaallekin? Saa näköjään. Hienosti kyllä tuo kuvake. Heti liikkuu, että kolmiulotteisesti. Aika makeeta. Sieltä näkyy sitten parkkinäkymä myös. No mites sulla on nyt muutaman viikon tää ollut, niin onko miten tarvinnut ladata ja ootko käynyt pitempiä reissuja ajamassa? Pitempiä reissuja en ole vielä kerinyt ajamaan, mutta periaatteessa joka päivä kun tuun kotiin, niin tökkää vaan piuhan kiinni ja sitten se on valmis ajamaan. Et kyllä niin kuin kaikki ennakkoluot sähköautosta kyllä kariset, on ollut vaan positiivinen yllätys tämä latausrumba, niin jotkut sanoo. Niinpä. Et ehkä vähän moni pelkää sitä vähän liikaakin sillä tavalla, että ei se nyt niin kamalaa ole. Mutta toisaalta sitten jos miettii vaikka talvia, keliä ja sulla on semmoinen niin vanhan liiton polttisauto, ehkä sähköautossa, kun nyt istuu, niin voi sanoa, että vanhan liiton polttomoottoriauto. Niin sehän on ihan standard procedure kuitenkin, että kun talvella tullaan, niin sehän pistetään roikkaa lämmitykseen, että ei se nyt sinänsä kummosempaa ole. Ja sähköautossa on muutenkin vähän se filosofia eri tavalla, että sitä ladataan silloin, kun ollaan kotona, kuitenkin auto on pihassa monella
hyvinkin pitkiä aikoja, niin sitten käytetään se paikallaan seisomisaika siihen lataamiseen. Ja ei samalla tavalla ajeta akkua tai tankkia tyhjäksi niin kuin bensa-auto, diesel-auto, että, ja sitten vasta tankataan. Vastataan sitten ladataan, kun on kotosalla ollut. Mutta kuitenkin 445 kilometriä näyttää tällä hetkellä. Taitaa olla sillä tavalla, että 80% on tällä hetkellä lataus, eikö näin? Kyllä. Ja nyt sitten, jos on semmoinen tilanne, että haluat sen, oot lähdössä jonnekin oikeasti pitkällä reissulla, niin sitten voi saa sen ladattua 100%. Eli semmoinenkin toiminta täältä löytyy. Tesla Model 3 täältä takaa, niin täällä on kyllä semmoinen aika avara olotila, että sillä tavalla tosiaankin tää lasikatto kyllä auttaa aika tavalla. Pikkasen on vähän sillä tavalla jalat ja roukkumme on täällä, kun on lattia sen verran korkealla, mutta muutahan täällä kyllä istuu ihan, ja ihan mukava oloset on kyllä nämä nahkapenkitkin. Täällä edessähän istuu ihan mielellään sen puolesta, niin ajoasennossa ei kyllä moitetta ole, että penkit saa kyllä säädettyä ja ratinkin saa säädettyä tuolta näytön kautta niin ihan sujuvasti. Ja ratissa on tämmöistä, tää ei ole kuulemma nahka tai jotain nahkan taikasta, että ettei eläimet kärsi näin. Tätä internetin osaa se kertoa. Muutenhan on ihan kyllä fiksu olon, että toki jos tietysti tämä minimalistinen sisusta ei sillä tavalla häiritse, niin mikäpä ettei. Sitten näitä Tesla-erikoisuuksia, eli mitenkäs täältä nyt ovesta pääsee ulos? Ei täällä ole kahvaa. No, tuossa on nappi, sillä saa oven auki. Ja sitten jos on semmoinen hätätilanne syystä tuosta sähköt häviää, niin sitten on täällä kyllä oma tämmöinen vipuunsa. Mutta sitä ei sillä tavalla välttämättä kannata käyttää, jos nyt oikeasti ei ole tarvittu. Ja sitten puhutaan sieltä Teslan laadusta. Siitä kyllä tuntuu keskustelua riittävää. On tietysti pakko sanoa, että no, jenkit on tietysti aina vähän jenkkejä ja pieniä toleransseja. Vähän suuremmaa suuret toleransseja tietysti on, mutta jotain pieniä juttuja tässä tietysti on löytänyt. Olen minäkin löytänyt, auto-omistaja on löytänyt. Mutta siinä mielessä ilmeisesti takuu toimii aika hyvin, että ei ole ymmärtääkseni kovin pahoja ongelmia ollut. Eli nyt jos vähän tämmöisiä sovitusjuttuja täällä on ollut, niin ainakin on ihan luvattu hommat hoitaa kuntoon, että sen puolesta ei. Se on vähän sarjatuotantohomma, niin aina tietysti jotain pikkasen. Se vähän toleranssia siellä on sovituksessa, mutta äkkiseltä niin ei tämä nyt niin pahalta näytä, kun ne tarinat kertoo. Eli siinä mielessä niin sanotaan näin, että ihan positiivinen vaikutelma kyllä tästä jäi verrattuna siihen, mitä jotkut kauhutarinat on, jotkut ovat puhuneet. Joo, kyllä se on aina vaan tämä sähköauton hiljaisuus, niin se on kyllä joka ikinen kerta niin hämmentävää, että en tiedä tottuuko se ikinä. Tottuu. Ja lähinnä varmaan sen jälkeen sitten ihmettelee vaan, että miksi tästä autosta kuuluu ääni. Kyllä, se on just näin. Mut joo, tosiaankin nyt on uuni tuore vuosimallin 2020 Tesla Model 3 Performance. Eikä ole mitään editioni niin muistaakseni perissä vaan perässä, vaan ihan Tesla Model 3 Performance. Ja sitten pitäisikö käydä vähän speksiä tässä alussa. 450 heppaa, 600, oliko 40 nyttometriä vääntöä. Pitää vielä tsekata se ja tarkistaa ja pistää tuohon videolla sitten, mikä on oikea lukema. Ja VLTP-mukainen toimintamatka, niin pitäisi olla sitten yli, valiko pikkasta vai 500 kilometriä, muistatko oikein? Tässä taas performance on pikkasen vähän alla. Joo, kun 500-510 olisiko ollut. Joo. Aika lähellä. Siinä oli vielä semmoinenkin ero tuon perusmallin Tesla Model 3 ja sen long range ja tämän performance pikkasen vähän komponentieni äänessä kuuluu. Kohta tippuu mun kamera. Tää on vähän huono tie kyllä oikeesti. Noniin. Niin. Siinä oli latausnopeudessa kyllä semmoinen jännä ero, eli nyt tän jos supercharger-asemalla tällä Teslalla ajat, niin 250 kilowattia sitten parhaimmillaan pitäisi tulla virtaa tuonne akkuun, jos sitten vaan sen laturi semmoista tukee. Se kai vissiin vaatii nyt sen versio 3 superchargeria, että niitä ei hirveemmin ole, mutta niitähän tulee. Mutta on se kyllä hurja vauhti, 250 kilowattia, että siinä ei niinku. No se on kahvikuppia, munkki suuhun ja niin. Matka jatkuu. Sitten on auton omistaja Joni täällä mukana videolla. Terve! Terve! Ensivaikutelma, se on kyllä niin hämmentävä aina, kun sähköautolla lähtee liikenteeseen tämä hiljaisuus. Ainoa, mikä kuuluu, niin sitten on tuo rengasääni. Ja no, siinäkin on tietysti vähän erilaisia, että mitä matalampi ja leveämpi rengas, niin kyllä se vaan pitää ääntä, mutta toki sitten jotkut valmistajat vähän paremmin onnistuu siinä ääniiristyksessä kuin toiset. Ja toki pitää ottaa aina se hintalokko myös sitten huomioon siinä, että nyt ei puhuta 100 tonnin autosta, ei puhuta 200 tonnin autosta, vaan puhutaan alkaen pikkasta vai 50 autosta. Ja nyt on tietysti tämä performance-versio, niin 65 tonnia karkeasti, mistä lähdetään liikenteeseen, ja nyt tässä oli sitten vähän raksittu lisävarustelu tähän. Joo,
väritys, siis punainen väri ja sitten sisusta valkoinen, niin 71 suurin piirtein. Joo. Oli sitten loppusumma. Mut puhutaan kuitenkin semmoista hintaluokasta, että niinku tavanpullisella on sitten erillisellä rahoitusmahdollisuuksella tai tämmöisellä vaikka sitten mahdollisuus tämmönen hankki, että jos uuden auto haluaa, niin ei ole niinku ihan niinku niin tolkuton lukema kuitenkaan. On se mukava. Paikaltaan se on vielä paljon hauskempi lähteä sitten, kun se oikein niin kuin kouriin maan pohjasta. Kyllä. Valmistaja lupaa niin kuin aika kovia lukemia, mitä tämän pitää mennä 0-100. Valmistaja lupaa muistaakseni tälle 3,4 0-100 ja sitten mitä on tuolla sitten eri lehdet kellottanut tätä, niin siitä on sitten 1 tai 20 lähtenyt pois. Esimerkiksi Jenkki, joku lehti, niin 0-60 mailiin, niin siihen luvataan 3,2 muistaakseni, niin siitä sitten otetaan pari naksua pois, eli 3 sekunnin pintaa pitäisi mennä 60 mailiin. Pakko kyllä puhua, että en tiedä, onko tässä hintaluokassa toista samanlaista autoa, mikä menee niin yhtä rajusti 0-100. Vähän veikkaa, että ei muuten ole. No niin, kokeillaan, miten tämän Model 3 performance lähtee. Tässä ei tarvitse mitään ylimääräistä kikkailua, ei tarvitse painaa jarrua, vaan ei muuta kuin kaasu pohjaa, lämä tiskiin, katsotaan miten käy. Että tämmöstä tällä kertaa. Pysykö silmällä sit päässä? Kyllä pysyy. Ja mä repäs muuten pään aika kivasti penkkiin siltä, kun ei jäänyt epäselvästä. Nyt muuten mennään. Joo. On se niinku... Se on niin jännä juttu sillä, että Teslalle, siitä on kyllä pakko nostaa hattua, että sitä ei moni varmaan niin tajua, että Tesla on tuonut tämmöiset, sanotaan, että ihan niin superautoluokan tehot, kiihtyvyydet niin normikansalaisen saataville. Ei tarvitse maksaa 200 tai 300 tonnia siitä, että sulla on semmoinen Ferrari, mikä menee 0-100 3 sekunnissa. Tää menee 3 sekunnissa 0-100 ja tää maksaa 71 tonnia. Miettikää! Totta. Mieletöntä. No tää se vaan muuten on. Se on just näin. Sitten tietysti semmonenkin näkökanta, että okei, totta kai autokäyttäjiä on monenlaisia. Jotkut ehkä saattaa pelätä sitä tekniikkaa. Ja no itse ehkä on vähän enemmän tämmönen nörtti, ATK-nörtti ammatilta vähän muutenkin. Niin, ja niin kuin minun näkövinkkelistä, niin nää nyt ei mahdottomalta tunnu. Niin siinä mielessä. Mutta uskoisin, että ei tää nyt mitenkään niin kuin mahdottomalta tunnu. Semmoisella takaa, joka nyt ei oo mikään niinku nörtti. Ja taas mennään kamera tulla alas. Ui saa. Tää on kyllä vähän huonoja nää tiet. Joo. Tää on se niinku jotakin raakaa. Vaikka miten niinku olevina tehokkaana vehkillä on. Se on just se nollasta on niinku. Juu, se lähti. Kyllä. Se ei jää miettimään. Ei jauha tyhjää. Sitten neliveto on tietysti nörtti. Kyllä. Niin. On se. Ja sit sorallakin on mitään pikkasen varovasta. Varovasti, mutta pikkasen ottanut soralla niin vähän kokeillut, niin kyllä se hyvin toimii toi koko ajonvakautusjärjestelmä. Että se saa niin kuin soralla lähtemään, että se pikkasen niin kuin ottaa irti, mutta että se pysyy koko ajan tosi hyvin hanskassa. Ja sitten kuitenkin se kiihtyvyys on, niin kuin, että sielläkin on haettu ihan se maksimaalinen kiihtyvyys sillä niin kuin luistorajalla. Joo. Sitten jos kääntyy, niin on siinä palautustakin sillä tavalla. Hyvin kyllä keskittää. Äkkiä sieltä voisi sanoa, että ihan kohtuullinen ohjaus, ei sen kummasempi. Varmaan tietysti alusta piritys myös sitten vaikuttaa tähän, että on sitten eroa siinä. Mut joo, ihan ok. Saanko sitä etäystä saada tuosta jostain? Joo, eli sitä samasta mistä saadaan nopeutta, niin sitä kun oikealle ja vasemmalle käännät, niin joo. Täältä saa sitten niinku ihan Audi moden päälle, että voi hiilostaa metrin päässä edellä olevaa ja sitten niinku normaali matkustalista. Joo. Onko tarvinnut käyttöön, että miten lukee? Täällä asuu varmaan. Eipä kyllä itse asiassa. Joo, sehän löytyy toki täältä näin, mutta ei paljon. Se on yllättävän intuitiivinen sitä kuitenkin. Ootko niinku ikinä se Tesla-systeemi, millä tavalla niitä kehittää tätä autopilottia? Se on aika mielenkiintoinen. Yksi luento oli tuolla joskus. Okei, ei mitään. Joo, se ei sitä koko dataa lähetä sinne Teslalle. Joo. Vaan se lähettää ne, mitä se tunnistaa, mitä on niin kehittämisen aikoina tarpeita. Eli nyt jos vaikka joku semmoinen tilanne, vähän lähetempi tai kuin tämmöinen tilanne, niin se lähettää vaan ne. Joskus nyt itsekin pähkäilisi, että siis se data on varmaan ihan jäätävä, niin, no, kun mä mitä se kerää. Sillä tavalla sitä niin
sillä seuraa. Okei. Mielenkiintoinen. Niin no joo, eihän se muuten niinku muuten tämmösiä mahdottomat. Se ei se niinku ihmistunnit riitä, työtunnit riittäis mitenkään. Joo. Onko se muuten huomasi, että tuota tämmöset tunnistaa näköjään nuo vastatulot autotkin näkyy tuolla? Joo, tunnistaa. Joo. Aika hieno yksityiskohtais. Kyllä se katso, kun se menee sitä full self-drivingia kohti enemmän ja enemmän. Mun käsit siis, kun tietysti tämä ei ollut niin pitkä, mä ymmärsin, että kun viime vuoden loppupuolella tuli niin kuin tavallaan se, että se erottaa autot, moottoripyörät, rekka-autot, joo, linja-autot. Siis niin kuin, että se alkaa oikeasti niin kuin erottaa, että minkälaisia vehkeitä siellä liikkuu, kävelijät, pyöräilijät. On kyllä aika hämmentävää. Miten hyvin nuo pelaat niin loppupeleissä, että joo, on tuommoista kamerasysteemissä. Niin. Kyllä. Niin jo tässä vaiheessa, siis niinku tavallaan. Niin, ja mitä ne on niinku tyyli videokorvallista? Sitä mä oon itekin miettinyt. Just tuossa juteltiin pari kaverin kanssa, mitä se oli, no viime viikonloppuna. Juteltiin just sitä, että mitä se on niinku kolmen vuoden tai viiden vuoden päästä. Et niinku, ajeleeko täällä porukka, niin kaikki vaan näpyttelee kännykkää sen autot ajelee. Kyllä se siihen saattaa jopa mennä. Joo, sitä on itekin tuossa. Tietysti nyt näillä huomilla on tuo ajattu. Näinkin hyvin, kun nää nyt jo pelaa. Ja ei tästä ole pitkä aika. Milloin sinne ekat adaptiiviset vakionopeussäätämät tuli, mikä oli niin silloin niin jotain ihan ufoa sille, niin kuin tyyli 20 vuotta vai mitä ne oikein oli. Niin on se niin. Kyllä tätä niin halusin radalle päästä kokeilemaan, miten tämä kuitenkin siis, no okei, se miinus mitä itse on, penkit on vähän semmoista, että niin mä tykkään siitä, että on napakat sivulta. Niin joo. Et penkki on semmoinen, että no, ei ole ihan racing, mutta toisaalta se, että jos sitä nyt sattuisi pysymään, niin kyllä sitä pitää testata. Siinä tämä on kyllä oikeasti hyvä, että tämmöisiä niin triviaaleja reittejä kun ajelee, siis pitää niin joka päivä ajaa sen 10 kertaa vaikka. Niin. Ja radiota, jos räppää tai muuta, niin kyllä se autopilotti niin kuin, se on lisää turvallisuusväline tavallaan siinä vaiheessa, kun oikeasti pitää vaikka radiota säättää. Tapaa, että kyllä mulla saattaa taas, hei, tota nyt kannattaa kääntää, muuten pannaa sitten tuosta autopilotista. Katsotaan, mä en muista miten, siis se rupee huutaa sitten di. Niin sit jos siihen asti ignoroi, niin sit se sanoo ottaa autopilotin pois, ei saa autopilottia takaisin, kun pysäyttää käynnistää auto uudestaan. Okei. Okay. No, se suuttuu. Joo, netissä on sitä porukkaa, mitkä liimailee tai laittaa niitä, kato, puolen kilon käsipainoja tai sitten puolen litran limsapullon, kato, lyö tohon ja just et voi ajaa ilman käsiä, niin kuin, just no, niin. Meitä on moneen junaa. No niitä kyllä, joo. Sen verran kyllä pakko sanoa, että aluksi olin vähän epäilevää tuon sen suhteen. Mä aina ollut sitä mieltä, että ratin takana pitää olla näyttö, mutta ei tää nyt itse asiassa ehkä niin paha sitten olekaan kuitenkaan, että tässä nyt kuitenkin ihan lyhyellä ajolla, niin tähän on tottunut, että no, ja eikä tää nyt on niin pitkän matkan päässä tästä sitten tuo näyttö kuitenkaan loppupeleissä. Niin se vähän itteni niin kuin arvelutti tässä. No niin, ja tämmönen oli Tesla Model 3 Performance sitten, ja kiitoksia jälleen auto-omistajille. Kiitos. Koeajosta ihan tota. Voisi sanoa pysäyttävä kokemus, paitsi se ei ollut kyllä pysäyttävä kokemus. Aika lähettävä kokemus sillä tavalla, voisi vaikka näin sanoa. On se niinku, vaikka miten sähkövehkeelläkin ajanut, niin on se ne, se on sun paikaltaan lähtöön kyllä. Se on niin brutaali kyllä jotenkin. Se kyllä aina jaksaa niinku ihmetyttää. Että aika monen semmonen huvipustolaite voisi vaikka ehkä sanoa sillä tavalla näin. Mut sillä tavalla, mitä nyt jää päällimmäisenä mieleen, että itse asiassa sanotaan, että on ajanut on ajanut S:llä, on ajanut X:llä, nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan kolmosella on ajanut sillä tavalla näin, että jännä oli sillä tavalla, että ennakko-odotus ehkä se pikkasen, että tämä jännä oli nähdä, että minkälainen ero on sitten kuitenkin, että S ja X on kuitenkin kategorisesti niin kuin vähän eri hintaluokkaa laitetaan sillä tavalla, että mitenkä Tesla on sinut tehtyä tämmöisen NS vähän tavallisemman mallin, että mitä eroja sitten on, mutta ei tässä nyt oikeastaan kovin niin kuin mitään niin kuin dramaattista, ilman jousitusta tietysti nyt ei ole, mikä nyt S:ssä on, mutta tuota, rautajouset, mitä tässä on, niin tuntuu kyllä pelaavan ihan hyvin ja ainakin niin kuin mun makuun alusta on ihan hyvää. Ja sillä tavalla ohjauskin, niin tota, vaikka alussa vähän sillä tavalla tuntuu, että mitähän, mutta sitten tuolla eri asentoja löytyy sitten tuota valikosta, millä saa sitä säädettyä, niin ohjauksessakin on kyllä tuntumaa. Että sekin pikkasen vähän mietit, että sähköohjauksia on tullut niin monta eri niin vastaan, että tämän niin laskesin ehkä keskiarvon paremmalle puolelle. Ei ihan ehkä nyt maailman paras sillä tavalla, mutta kuitenkin tota, niin kuin keskiarvon paremmalla puolella. Että mun mielestä niin kuin siinä mielessä hyvin on kyllä teissä on saanut kyllä hiottua tuota ohjausta. Mutta tota,
oikeastaan yhteen vetona, niin pakko kyllä sanoa, että Tesla on kyllä teknologiafirma. En tiedä, onko toista autoa, missä on näin pitkälle viety tämmönen autonominen ajaminen. Ja sitten jos vielä asian miettii sillä tavalla pikkasen pidemmälle, niin nyt jos nämä ajaa näinkin hyvin vuonna 2020, niin pitää varmaan palata aiheeseen vuonna 2025. Että miten nämä silloin pelaa. Että tosi hämmentävää kyllä sillä tavalla, mutta tähän se menee. Kehitys vie eteenpäin. Mutta hei, kiitos osinkin paljon. Kiitoksia. Ja ei muuta kuin seuraava video. Tällainen koevideo tällä kertaa. Kiitos taas teille kaikki katsojat ja muistakaahan pistää sitten peukkua ja kommenttia, jos joku asia jää mietityttämään. YouTube kun toimii taas niin kuin toimii, niin saadaan tilastot näyttämään hyvältä. Hei, teitä varten näitä videoita tehdään ja sillä tavalla ihan mukavaa näitä onkin tehdä ja mukavasti onkin tullut palautetta ja peukkua, joten jatketaan samalla linjalla, eikö totta? Hei, jos joku asia jää mietityttämään, niin pistähän kommenttia sun muuta ja ei muuta kuin taas seuraaviin koeajovideoihin. Joo. Yes. Siinä. Joo, ei kun se vaikuttaa. Ei kun vaan kaasua. Sitä tuinotoa vielä näyttää tietäni. Ilme olla ihan hyvä tästä. Niin kuin vähän sun naama täällä. No niin, nyt rupes piipittämään. Turvonverkkiin. Pitäisikö se laittaa kiinni? Kunnon jenkiä, ne pim pom, joka ikinen. Nimimerkillä kokemusta on, kun itselläkin on jenkki sillä tavalla. Mutta hei, sillä tavalla tästä... Täällä edessähän... Venäjän tuotemalle passittu. Mikä? Venäjän niin joo, isolla tänne. Joo, vaan vähän nepeä. Aika loistava. Ajo tämä. Hyvä paikka ajo. Tää oli tällainen loistopysäytys. 5/5. Kyllä. No, eipä se nyt. Ja muista, että tää on Joensuu.